Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Muusikko Kääriä, joka on oikealta nimeltään Jere Pöyhönen, niin hän oli tuolla haastateltavana Konstantin koki Navro Mishailille. Ja siellähän käsiteltiin sitten näitä, sanotaanko, hygienisyyteen ja muuhun liittyviä asioita, ja se on osittain kuhuttanut siellä somessa. Ja tämä on nyt oikeastaan aika vakava kysymys, koska mitä Kääriä tuossa sanoo, että hampaat jää usein pesemättä, kun ei viittikään mennä pesemään, kun katsoo telkkaria tai pädiä, ja niinhän siinä monelle käy, että ne hampaat jää pesemättä ja ajattelee sitten aamulla, tai aamulla taas kerkee tai viitsi. Ja jos hampaat jää pesemättä, niin kyllähän se hampaat voivat huonosti. Kääriäinenkin sanoi, että hänen on ollut 18 reikää jossain vaiheessa hampaissaan. Ja voitte kuvitella, jos se hammashygienia on huonolla tolalla ja vaikka seurustelee, niin kyllä siinä on riskin toisenkin saada kaiken maailman pöpöjä. Ja onhan se nyt hyvin ilkeä, jos henki haisee ja niin poispäin. Niin kuin se vanha vitsi on, lännen vitsi, että älä ammu, rahaa on vähän ja henki haisee pahalta. Mutta vakavasti ottaen, niin siinä tuli esille myöskin sitten suihkussa käynti. Että tämä Kääriä sanoi, että ei oikein vitsi käydä suihkussa. Ja nyt siis tämä tavat, ettei hampaita pestä, ei käydä suihkussa, niin on johtaneet sitten uuteen ongelmaan, joka on tullut esille esimerkiksi näissä rippileirien päätöstilaisuuksissa siellä kirkoissa ja vähän muuallakin. Ja se on se, että sen sijaan, että ihmiset kävisivät suihkussa ja pesisivät itsensä säännöllisesti ja huolehtisivat muutenkin hygieniestaan, ne on ruvenneet nämä nuoretkin, miehetkin ja pojat käyttämään valtavan voimakkaita hajusteita, peittämään sen ikään kuin sen hienhajun ja sen, että ei ole pessy ihoa. Ja ei se nyt varmaan ole sellaista, että se on järkevää, että ollaan likaseen ihoon, pannaan sitten vaan hajusteita. Ja tosiaan niitä hajusteita on pantu niin paljon, että näissä rippiasuja on jouduttu säännöllisesti heittämään kertakaikkiaan pois, kun ei niitä saa pesulassakaan pois sitä voimakasta hajua. Ja mäkin muistan, että kun uimahallissa on käynyt, niin ei tietysti vanhemmilla miehillä ne mitään sellaisia ole, mutta ihan tuosta keski-ikäisestä nuorempaan mieheen niin ihan hirveän voimakkaita hajusteita käytetään, eikä siinä tunnu olevan mitään järkeä. Eikö se olisi parempi olla puhdas iho, niin se varmaan tuoksuu ihan luonnostaan ihan asialliselta. Ja juuri sillä tavalla mä oon nähnyt, että siellä miesten pukuhuoneissa, niin tietysti vanhemmilla ihmisillä voi olla, että on hikoilleet ja on muutenkin sellaista, että se ei ole, että on semmoinen vähän voimakas tuoksu, kun ei sitä hygienistä vaikka haluaisi, ne ei pysty pitämään, mutta he menevät yleensä sitten suihkuun ja pesevät itsensä ja tulevat sieltä ihan puhtaina. Mutta sitten nämä nuoret, niin ne monesti tosiaan eivät oikein keskitykään siihen pesemiseen oikein kunnolla, tietysti jos tuimassa käy, niin sehän tietysti, mutta se on aika ikävää niille, jotka ui, jos ei ole kunnolla pesty itse, nämä ihmiset, jotka sinne menevät, niin jos niiden joukossa on paljon ihmisiä, jotka eivät kunnolla pese ja huolehdi hygieniasta, niin kaiken maailman pöpöthän sinne uimahalliin sitten tulee. Mutta tosiaan, että senkin jälkeen, kun ne sieltä tulevat, niin he eivät niinku sillä oikein kunnolla pese, joka vanhemmalla sukupuolella yleensä miehet ainakin niin tekevät ja varmaan naisetkin. Ja sitten tosiaan laitetaan joku hirvittävän voimakas hajuste, joka häiritsee kyllä kaikkia muita varmaan paitsi sitä, joka sitä laittaa tai luulisi häiritsevän häntäkin. Eli joku tolkku näissä hommissa pitäisi olla. Eli kyllähän se puhdas iho varmaan on parhaiten tuoksuva asia, eikä sellainen, että laitetaan ihan hirveitä hajusteita. Naisillahan tämä on ollut joillakin naisilla karannut täysin käsistä, että siis jo, saattaa jo metrien, pahimmassa tapauksessa
vaikka kuinka monen metrin päästä tuoksahtaa hirveä voimakas parfyymin haju. Ja kun vielä pitää ottaa huomioon, että ei ne kaikki parfyyrien hajut ole semmoisia, jotka niin kuin miellyttää. Ja on paljon ihmisiä, joilla on yliherkkyyttä ja muuta, niin siinä aiheutetaan toisille kärsimystä, eikä se nyt varmaan itsellekään mikään hyvä olo ole. En mä voi kuvitella, että jos sä laitat keinotekoisesti valtavia hajusteita, ja silloinhan sä peität sen oman puhtaan terveen ihonkin tuoksun. Niin ei, mutta tällaisia vohotuksia sitä nyt on. Ja kun kaikkia nyt pitää yrittää rikkoa ja keksiä jotain uutta, mitä pitäisi taas rikkoa, mitä ei ole aikaisemmin rikottu. Niin tämmöinen tilannehan meillä nyt on tämä kulttuurivallankumouksen myötä, että ihmiset tosiaan rupeaa käyttäytymään mitä omituisimmin, että perushygienastakaan ei enää huolehdita. Ja tämä kääriä, joka nyt on tämmöinen julkis, suuri julkis Suomessa, niin tosiaan avoimesti kertoo tällaisista ja vähän niin kuin vähän valitellen, mutta ei sillä lailla, että hän olisi aikonutkaan tehdä siitä sitten muutosta. Ajatelkaa valtava määrä faneja, niin nyt kohta ne fanitkaan ei pese hampaita eikä käy suihkussa ja näin poispäin. Täytyisi näiden julkistenkin vähän miettiä, mitä he sanoo, mutta kun ei sillä ole mitään väliä nyt enää. Kulttuurivallankumoukseen kuuluu, että ei ole tapuja, tai on tapuja, mutta juuri ne rikotaan. Ja ei anneta hyvää esimerkkiä, vaan ollaan valmiita antamaan vaikka kuinka huonon esimerkin, kun saadaan rikottua joku tämmöinen perusarvo tai sellainen asia, joka on ihan ihmisen niin kuin perustavaa laatua oleva hygienia, niin hammas kuin ihoakin koskeva asia. Ja aiheita varmasti niitä keksitään koko ajan, mitä vastaan kapinoidaan. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja pankaapas jakeluun tämäkin video. Levittäkää sitä, koska erityisesti nuorison kannattaisi nyt pysähtyä vähän miettimään, mitä seurauksia sillä on, jos ei huolehdi hampaistaan ja kehonsa hygieniasta. Sillä on monenlaisia seurauksia, jotka eivät välttämättä ole kovin miellyttäviä. Kiitos paljon. Hei hei!